Siinä. Jep. Jälleen kuvaaja on siinä. Tukihenkilö on missä? Hyvä. Suoritetaan kaasukoulutukseen liittyvä vapaaehtoinen altistus. Oletko vapaaehtoinen altistukseen? Kyllä olen. Käytetään saprea, kapsaisiin ja 5% 2 miljoonan polttavuusluku, olomuoto striimi ja nesteijuoma. Onko sulla astma-allergiaa, sairautta päällä? Onko biolinssia? Tukihenkilö, tietääkö mitä teet? Kyllä. Eli siinä kohtaa kun häntä alkaa polttamaan, jos kädet ylös sen merkit, apua. Sitten ohjataan tuon ämpäri numero 1, lakot vettä kasvoille, et yhtään hiero, ihan rauhassa lakot vettä, hengitteet rauhassa. Sitten kakkosämpäriin, sinne pääämpäriin, avaat silmät siellä, tukihenkilö rauhoittelee sua, samoin mä seuraan vierestä. Sama kolmannessa ämpärissä, avataan silmät siellä veden alla, välillä happea ja viimeisen ämpärin kanssa suuhtuu. Sitten haaleaa vettä, niin kartaa hypotermiaatti, jos ollaan tullut liikaa. Saippua se. Hyvä! Yleisö valmiina. All right. Eli niin kauan kun tekee 400 lisää, niin voisi olla ikään kuin päässä. Hyvä. Pystyykö toimii? Kerro mitä tuntuu. Kirvelee. Tarvitko apua? Onko kädet ylös ja karvit? Kyllä tarvitsen. Hyvä. Tukihenkilö. Tuoppa tänne. Ihan rauhassa, hyvin pärjää. Vettä on siitä, vettä on siitä. Lapot vettä, just noin. Ei oo hätää, ihan rauhassa. Oikein, hyvä, rauhassa hengittele. Rauhassa hengitteet välillä, hyvin pärjää. Tekisikö mieli toimia? Ei. Hyvä, seuraava ämpäri. Ja sinne painetaan pää. Painat pää sinne veteen kevyesti, avaat silmät ja happea välillä, please. Yes. Hyvä. Saatko happea? Hyvä. Ja sitten uudestaan pää sinne ämpäriin. Läpytteet sinne auki. Ja polte kasvaa vielä vähän aikaa tässä kohtaa, kunnes... Ei oo pää uudestaan. Hyvä ja happea välissä. Hyvä, hienosti pärjää. Seuraava ämpäri. Puhdas vesi, paina pää sinne ämpäriin. Läpyttele silmiä. Hyvä. Tässä kohtaa rauhoitetaan ensiapua ja kerrotaan mitä hän saa. Eli sait kapsaisin ja pippuri paprikakaasua. Kohta se alkaa helpottaa. Hengitteet rauhassa. Hyvä. Tapa vettä uudestaan. Hyvä. Hyvin pärjät. Hengitteet ihan rauhassa. Hyvä. Seuraava ämpäri. Paina pää sinne. Läpyttele silmät. Hyvä. Antaa miehelle aplodit. Hieno suoritus. Hyvin pärjää. Ja sitten noustaan ylös, tukihenkilö ottaa ämpäri ja käsikynkkää miehen, ämpäri mukaan. Ja vettä matkalla. Nyt lähdetään, taluta häntä. Suihkuun. Tullaan hetken päästä perässä. Sitä ei vissiin tarvitse kuvata. Voi sammuttaa kuvaamista.